Kuvataanko me puuta vai kuvataanko me puuta? No eipäs kuvata puuta, vaan kuvataan tämmöistä yhtä harvinaisuutta, mikä tänne meidän pihaan on tässä ilmestynyt. Nyt minä saan kerrankin tilaisuuden näyttää teille materiaalia, mitä te ette välttämättä joka päivä tapaakaan tässä omilla pihoillanne, ettekä välttämättä tuolla liikenteessäkään kuljeskelemassa. Eli tänne on ilmestynyt tänne siipiauto. Putoileeko siipiautoja kenties taivaasta plots? No ei taida putoilla kyllä niin vaan. Niillä taitaa kaikilla olla skenaariot, minkä takia Suomeen on ilmestynyt siipiautoja. Tunnistaako kukaan, tai kyllä varmasti tunnistaa monetkin, että mikä tää on. Elikkä siinä on tämmönen merkki täällä takana. Ja siitä voi päätellä, että mikä se sitten on. Elikkä tämä malli on vuodelta 59 ja Cadillac. Ja täältä löytyy sitten tämän auton alkuperäiset rekisterikilvet. Sieltä autosta löytyy myös alkuperäiset kaikki käyttöohjeet, hirmuinen nivaska paperia. Kaikki kaaviot sun muut oli siihen aikaan laitettu tarkkaan ylös niihin papereihin, että varmasti osas kytkeä kaikki johdot ja piuhat paikoille, jos sattu tarvitsee kytkentöjä tehdä. Kyllä, kyllä. Tämä edustaa vielä sitä vuosikymmentä, milloin autoissa oli reilun kokoiset siivet, että nehän sitten poistui siinä 60-luvun alussa minun käsittääkseni. Ja 60-luvulla poistui ihan loppuun mennessä kaikki pienimmätkin, että sitten sen jälkeen niissä ei enää ollut minkään valtaisia. Ja Cadillackihan on montaa mallia, mutta tässä nyt tämmöinen edustaja. Ja semmoisia parkkiruutuja ei sitten todellakaan ole olemassakaan, minkä tämän kaltaiset autot mahtuu parkkiin. Että silloin vanhoina hyvinä aikoina oli parkkiruudut toisen kokoisia. Ei ne ollut mitään semmoisia nykyisiä pieniä käppänöitä, mihin ei mahu minkäänlaista kuin muuta kuin semmoinen pikkuinen koppero vaan pystyy. Nämä vaatii varmaan semmoisen neljän auton paikan ainakin, että se on reilusti paikoillaan sitten siinä. Kyllä. Ja minä nyt oletan ja uskon syvästi, että tämäkin auto nähdään myös Linnacruisingissa sitten, kun se elokuussa taas järjestetään. Jos se siellä esitteillä on, niin kyllä se sellainenkin siinä letkassa on ajamassa, jos ei mitään ihmeellistä tapahdu. Näin uskoisin. Ja kyllä, tämä edustaa juuri sitä autotyyppiä, mikä minun mielestä on niin kuin semmoinen todella, todella nätti, upea kokonaisuus, kompakti paketti. Ja tämä oli vielä sitä aikaa, kun autot oli niin kuin tehty kunnolla kestää sitä ajoa, eikä mitään semmoisia nykyaikaisia sardinipurkkeja, mitkä on tehty jostakin jämämetalleista tai sitten muovista tai lasikuidusta. Ei todellakaan, että toi on kaikki tuossa ihan oikeita metallia. Ja kromipuskuria ja sen sellaista, että kyllä, kyllä löytyy. Jos joku ihminen maailmassa niin kun suostuisi lahjoittamaan tämmöisen auton minulle, niin minä olisin todella onnellinen. Mutta tämmöstähän ei luonnollisestikaan tapahdu, koska se ei ole mahdollista millään opilla. Tosin silloin se voisi olla esimerkiksi vaikka vaaleanpunainen, kuten Elviksellä oli, tai sitten tummanpunainen tai jotain muuta vastaavaa mukavaa. Ei sinisessäkään mitään vikaa ole, mutta punaisethan ovat naisellisia värejä. Ei silti, että en minä kyllä sillä minkään osaisi ajaa, että se on semmoinen juttu, että en edes uskaltaisikaan.